Muutama sana eilisestä uutistoimisto Reutersin uutisesta Fortumin aikeista myydä sähkönsiirtoverkkonsa ulkomaiseen omistukseen. Reutersin mukaan kauppa olisi jo loppusuoralla ja ostajana yhteenliittymä, jossa ostajina sijoitusyhtiöt First State ja Borealis Infrastructure tai Structure kuinka vaan. Muita ostajaehdokkaita rahastosijoitusyhtiö Macquarie ja Seong Kong Infrastructure, kovin kansainvälistä porukkaa. Miltä tämä kuulostaa, kun puhutaan suomalaisista sähkönsiirtoverkoista ja niiden omistuksesta? Annika Saarikko. Niin, keskusta on suhtautunut tähän asiaan varsin kriittisesti. Tästähän on huhuja ja käsityksiä liikkunut ilmoilla jo pidempään, ja nyt sitten tällainen uutistieto varsin konkreettisesti siitä, että niiden omistus olisi siirtymässä ulkomaisiin käsiin. No miltä se vaikuttaa? Me emme kannata sitä. Miksi? Me lähdemme siitä, että tämänkaltaiset asiat liittyvät niin vahvasti kansalliseen, jopa laajasti ajateltuna turvallisuuteen ja tietynlaiseen omavaraisuuteen, jota kansakunnan pitää omissa käsissään. Ja puheenjohtajamme Juha Sipilä on maalaillut jopa niin, että tämä voisi olla sen meidän kannattaman valtion infra laajemman tämmöisten liikennehankkeidenkin valmistelusta vastaavan valtionyhtiön omisteisuudessa jatkossa. Eli kotimaisissa käsissä nämä pitäisi pitää. Hanna Tainio, SDP. Suhtaudun myös tähän suurella varauksella, koska kyllä tämä meidän sähköverkkomme, kantaverkko on sellainen, joka pitää olla suomalaisessa omistuksessa ainakin pääosin. Jos tämmöinen kauppa tehdään, niin sitten se saa olla ainoastaan vähemmistöosuus. Pääosa täytyy olla kotimaisessa omistuksessa, koska minä näen myös sitä huoltovarmuuskysymyksen erittäin tärkeänä. Ja myös kuluttajan aseman, sähkön saannin, varmuuden hinnan, kaikki tällaiset, niin mieluummin kotimaisessa käsissä ainakin pääosin. Jouko Jääskelä. Suhtaudumme myöskin hyvin kriittisesti. Tämä alahan on hyvin säännelty, eli kun meillä kilpailutus mahdollistui sähkön osalta, niin sehän koskee lähinnä sitä sähkön hintaa. Nämä verkothan on hyvin säännelty, ja vähän ihmettelen ainakin julkisuudessa olleita kommentteja, että tämä olisi jotenkin huono tuottoista. Kyllä kai tässä nyt tuottoa sillä tavalla on, että omistaa kannattaa, eikä sitä turhaa myydä, jos joku ostaa. Eli hyvin kriittinen kanta tähän ajatukseen. Kaikki ovat yhtä mieltä siitä, että ainakin etupäässä suomalaisomistuksessa. Miten te uskotte, että jos sähkönsiirtoverkot, Fortumin sellaiset, siirtyvät ulkomaiseen omistukseen, miten se vaikuttaa verkkoihin tai niiden ylläpitoon? Kättä ylös, teitä on niin monta. No niin, Jääskelä. Verkothan on tietysti ylläpidettävä. Siinä on tiukka sääntely tässä suhteessa, miten se kehittämisen laita käy sitten. Jossakin pitäisi mennä maan alle ja sitten pitää olla myrskyvalmius. Tämä on mielenkiintoinen sijoituskohde, koska laji on hyvin säännelty, että miksi sitten ulkomailta tultaisiin mieluummin kuin kotimaista. Mä nyt vähän ihmettelen tätä kokonaisuutta. Kun investointitarpeita on kovasti. Niin näin myös, että kyllä valtion omistajapolitiikalla, joka nyt muutoinkin tänä syksynä on puhututtanut paljon, niin pitäisi olla tässä vahva rooli juuri näin, että se pysyisi kansallisissa käsissä. Tuo huoltovarmuuden näkökulma on ilman muuta keskeinen, mutta tietysti myös yksittäisen kuluttajan, suomalaisen sähkönkäyttäjän kannalta, niin tuskinpa kukaan meistä toivoo, että hinnat ainakaan nousisivat kuluttajien näkökulmasta, saati teollisuuden. Näin sanotaan keskustasta. Sitten Hanna Tainio, millaisessa tilanteessa huoltovarmuus voisi vaarantua, jos kauppa näin toteutuu, kun nyt on uutisoitu? Meillä tietysti, meillä on ollut paljon tällaisia pahoja myrskyjä ja meillä on ollut paljon sähkönsaannissa vaikeuksia kuluttajilla. Ja niin kuin Jouko Jääskeläinen sanoi, niin tämä verkkoa pitää kehittää. Meillä on tarpeita muun muassa tehdä, kaivaa näitä maanalaintijohtoja, niin mikä on sitten tämä verkon kehittämistilanne? Minä olen siitä myös huolissani, että on kuinka nämä ulkolaiset omistajat ovat valmiita kehittämään verkkoa, koska se on selvää, että sitä meillä täytyy tehdä. Valtio on Fortumin suurin omistaja. Miten te nyt ohjeistatte omistajaohjausministeri Pekka Haavistoa toimimaan, kun tässä näitä duupioita ja epäilyksiä leijuu Jääskeläisellä sormipystyssä ekana? Tulevaisuus on tärkeämpi kuin juuri tämän hetken ikään kuin rahan tekemisen vaihtamisen tilanne. Mikä on tulevaisuus ja sähkön saannin varmuus ja verkkojen kehittäminen suomalaisen kannalta? Katsotaan tulevaisuuteen eikä vain tätä ahdasta hetkeä. Mutta mitä pitäisi nyt sitten Pekka Haaviston omistajaohjausministerinä tehdä? No minimihän on tietysti tämä enemmistön säilyttäminen suomalaisessa käsissä. Tämä on tietysti minimi, mutta voi olla, että meillä ei ole kaikkia tietoa, mitä ministerillä saattaa olla. Saarikko. Niin, ajattelen samoin, että ehkä ensimmäinen, mitä ministeri nyt pitää tehdä, on tietenkin kertoa, että nämä ovat uutistoimistojen, kansainvälisten uutistoimistojen tietoja. Pitää tietenkin nyt varmistaa, onko tämä totta. No nyt varmistetaan. Tässä on twiitti, justiin tuotiin mulle tuolta studion ovesta sisään. Tässä lukee näin, että Fortum on itse twiitannut, että Fortum myy Suomen sähköverkkonsa kauppahinta 2,55 miljardia euroa. Tosin tähän on nyt käsin kirjoitettu sitten, että vahvistamattomien tietojen mukaan, mutta
jos tämä twiitti Fortumista on tullut, niin kyllä kai se nyt uskottava on. Eli uudelleen, että nyt ei enää puhuta, että jos, vaan nyt puhutaan kun, niin mitä sen Haavisto nyt pitäisi tehdä? Mielenkiintoinen ilmiö muuten, että sosiaalisessa mediassa ilmoitetaan Twitterin kautta tämänkaltaisesta miljardikaupasta. Niin kuin totesin jo aluksi, keskusta suhtautuu tähän hyvin kriittisesti tämän huoltovarmuuden ja kuluttajan näkökulman kannalta, mutta myös se, mitä tuo Jouko Jääskeläinen sanoi, että pitäisi katsoa vähän kauemmas, että sijoituksen kannalta niin ei tämä nyt aivan surkea bisnestä kuitenkaan ymmärtääksemme ole ollut, että tämän myynnin perusteita niin joudumme kyllä varmasti peräänkuuluttamaan. Mutta ihan suoraa ohjeistusta ei tässä nyt kumpikaan uskaltanut vielä Haavistolle antaa. Uskaltaako Hanna Tainio? No ennen kuin tiedän asiasta enemmän ja todella ihmettelen myös sitä, mitä Annika Saarikkokin, että tämänkaltaisista asioista tiedotetaan twiittaamalla, eli aika erikoiseksi on maailma tässä mielessä mennyt. No nyt on kädessä jo pörssitiedot, että tuo studion ovi käy sen verran kovaan tahtiin ja nyt ei enää ole kyse mistään twiitistä, vaan pörssitiedotteesta. Kyllä se näin nyt on. Perusteet tälle kaupalle, sitä Fortum sanoo, että ei ole ollut tarpeeksi tuottavaa liiketoimintaa ja te epäilette sitä. Kai se on uskottava, kun yhtiö niin sanoo. Jos ei se ole riittävän tuottavaa, niin millainen perustelu se on myynnille? Jääskeläinen raapii korvallista. Kyllä tässä nyt korvallista raavitaan. Minun käsityksen mukaan tuotto on kuitenkin ollut riittävä omistajan kannalta tai pääomistajan kannalta. Valtion kannalta, joka tässä on tietysti merkittävässä roolissa, että kysymysmerkkihän tähän nyt sitten jää. Niin ja kyllä tässä ei, aivan samoin kuin täällä studiossa on syksyn mittaan keskusteltu monesta muustakin valtioyhtiön ja sen toimintaan liittyvästä asiasta siitä, mikä tai valtion, niin kuin, jossa valtio on edes osaomistajana sellaisesta yhtiöstä, että mikä se valtion rooli on. Ja tässä joudutaan nyt kysymään hyvin vakavasti sitä samaa, että miten valtio-omistajana voi vaikuttaa ja ikään kuin riittävällä tavalla. Totta kai yhtiön pitää olla tuloksikas ja tuottoisa, mutta näkökulmia valtio-omisteisessa tai osaomisteisessa yhtiössä on kyllä muitakin. Olen samaa mieltä, eli on muitakin näkökulmia kuin tämä tuotto, ja jos tämä niin huonosti tuottavaa, niin miksi sitten nämä ulkolaiset sijoittajat ovat siitä niin kiinnostuneita, eli lisätietoja kyllä kaivataan. Se on hyvä kysymys ja se jää ilmaan.